Tästä ei kyllä nyt välttämättä hyvä heilu, mutta olotila on nyt sellainen, että voi katso, kun mun pitää saada tuon vittuun. Siitä viirrotin tällaisen alaosan. Tähän kuuluu poltti, mä menin vitusti. Ja mä en oikein... Ei helvetissä. Kuinka tää täältä lähtee täältä katosta pois? Äsken vittu, onks tää joku sun vai kiinnostus? No ylähän on mutterit pyöri vaan tyhjää. Nää on mullekin mysteeri. Otetaanko nyt tää? Nyt menee kyllä johonkin solmuun kohta, menee vittu. Ei helvetissä. Onks tää joku vitun mutteri? Kyllähän se sieltä irtoo. Tätä vaan, että saatana tankoa pyörittää näköjään. Aina vaan enemmän ja enemmän tulee alaspäin. Vittu, sehän on pelkein... Miten se pyörittää? Pyöräkin sitten vasta, kun tosta pyörittiin. Joo, nyt on vittu, jos ei. Mä laitan tänne halogeenin tänne kattoon. Voi vittu, kun näkis tonne jotain. Painaakin jonkun päivän. Tästä tuot lasipöytään vähän siirtää. Tää tuo tapahtuu ihan katastrofaalinen. No, tuu. Eihän se, kun tännekin tulee johdot. Millä vitulta? Jotenkin ruvetarit aukasta, mutta eihän ne auennu. Ai helvetin 16. Kohta mä käyn roikkumaan siihen, niin kyllä vittu varmaan tulee alas. Pitkä tätä keittinkiäkin. Hyvä ei nyt. Mun pitäisi olla korkeampi tuoli, tai pitemmät jalat. On perissä liian lähellä maan. Ei tää tästä. Ei tuu mitään. Jumalauta, siellä on joku... Hei, nyt tapahtuu jotain. Ei mitään radikaalia vielä. Huhhuh. Tämä on video. Oho.